Kyllä ei näytä sään puolesta nyt hyvälle. Eilen täällä tykitettiin lunta tuohon Kokonniemen rinteeseen, mutta tänään täällä on plussa-asteita 6. Sulaa kaikki entisetkin. Taitaa vaan laskettelukausi siirtyä. Ja oliks toi Hulluporo kahvilan toiminta viivästyä ennen kuin sinne pääsee kaakaolle ja munkille. Oh no. Taas ollaan täällä taidetehtaan ja Kokonniemen ympäristössä. Toi puisto on mukava. Tuossa liikuntaleikkipuisto äärellä. Ja Alberttikin pääsi maastoon. Ota.